varmasti joka viikko herkuttelen. Ihan joka ikinen viikko. Topi Raitanen on viime vuoden estejuoksun Euroopan mestari ja Suomen yksi valovoimaisimmista ja menestyvimmistä huippu-urheilijoista. Ensi vuonna on iso iskun paikka olympialaisissa. Mut ennen Topin haastista, lyhyet ajatukset Ironmanin MM-kisoista, joista mä joudun jäämään pois sairastumisen takia. Miltä tuntuu jäädä pois kisoista, joihin sä oot treenannut koko vuoden? Pahalta. Tosi pahalta. Itketti, kun kuumen nousi. Ei oo totta, miten huono tuuri. Mut Topin sanoen, ajoittaiset pettymykset on osa urheilua. Ja siksi pitää suhtautua kisoihin eteenpäin vievinä projekteina, osana jotain suurempaa. Topi tietää, mistä se puhuu. Esimerkiksi tänä vuonna huippukunto ei osunut pääkisoihin Budapestissa. Mut kuunnelkaa tää. No kieltämättä on ollut kyllä niin raskas kesä. Tähän kauteen haluttiin tulla vähän erilaisella kulmalla. Tehtiin niin aggressiivinen kilpailusuunnitelma heti sen kauden alkuun ja se ei toiminut, mutta sitä analysoidaan ja opitaan ja sitten lähdetään olympiavuoteen uusin mieli. Esimerkillinen tyyppi. Eli ei se määränpää, vaan se matka. Mut nyt lähdetään Jyväskylään, sillä tällä kaudella on vielä pienempiä juoksukisoja jäljellä, joissa Topi voi auttaa. Mä oon vähän semmonen ehkä niinku vähän kankea mies juostessa vielä, että jos sais olkapäät rentoutettua, niin sit vois tulla vielä parempi. Juoksu koostuu niinku pienistä elementeistä. Sun täytyy osata käyttää yläkroppaa ja alakroppaa, mutta joo, miten katsoo tuossa juoksuun, niin ensimmäisenä se niinku yläkropan jäykkyys niinku pisti esille. Seuraavissa harjoituksissa siihen keskittyy, niin se varmasti lähtee sitä muokkautumaan. Että puhuttiin tuossa niinku juoksun taloudellisuudesta, niin paljon se lähtee siitä, että sä saat riittävästi juostua määrän sun tavoitevauhdeilla ja totta kai vähän kovempia ja vähän hitaampia ja saat sitä niinku mahdollisimman tuttua itsellesi. Ja sitten myötä niin kisavoissa tulee taloudellista ja pääset alemmilla sykkeillä ja alhaisemmilla laktaatilla niihin vauhteihin. Siihen se niin kuin kehittyminen harjoittelu totta kai tai se on se tavoite ja kyllä tässä on niinku se on mahtava aihe. Okei, loistavaa. Ei vitsi, toi oli aika motivoiva. Mä haluan kysyä sulta upfront, että uskot sä, että musta voisi tulla huippu-urheilija? No sehän riippuu ihan täysin sinusta, että mä oon sua tuntunut tässä niinku 3 varttia, niin mä en näe, että mistä sun arki koostuu. Joku voi olla huippu-urheilija niinku 6 päivää viikosta ja se 1 päivä ei. Kilpailu on kova, mihin sä oot lähtemässä. Pystyisikö sä niinku jotenkin konkretisoida muutaman päätöksen, mitkä pitää mun tehdä tänään, jos mä haluan tänään aloittaa? Olla pitkäjänteinen. Olla pitkäjänteinen. Käyttää joka ikinen päivä niinku hyödyksi. Nauttii matkasta. Se, että on kuitenkin, mä toivon, että vaikka Lahti on tänä kesänä, niin se niin innostus jatkuu myös sen jälkeen. Tietyllä tavalla olla realisti siitä, että jos asettaa pirun kovat tavoitteet näin lyhyelle ajalle, niin ei sitten pety siihen. Se on niin oikeasti pirun hieno saavutus, että ylipäätään kisoihin pääsee. Okei, mulla on tietysti monet polttarit tänä kesänä, niin voiko mä niinku olla kännissä siellä? Ei sul kyllä Ei voi olla. Ei sul kyllä. Ei voi olla kännissä, voit pari lasia viiniä ottaa hyvän ruoan kanssa ja se on niinku siinä. Tuommoinen ryyppääminen ei kuulu kesäkauden harjoitteluun. Eikä tietenkään harjoituskaudellakaan niinku, jokainen tekee tyylillään, mutta kauden jälkeen pari viikon jakso, milloin voittaa vähän rennommin ja silloin saattaa pari kertaa astua märän puolelle. Onks mulla varaa jättää huomenna aamulla menemättä mun aamutreeneihin, jos musta ei tunnu siltä? On ja ei. Onko kyse siitä, että sä oot laiska vai siitä, että sä tunnet niinku kroppas silleen, että okei, että nyt ollaan harjoiteltu tosi paljon nämä edelliset viikot, niin kuin yöt on nukuttuu huonosti, niin sit aamulla, hei, teekö mä aamulla, niin lähdekö mä väkisin tekemään sen aerobisen vai jätäkö mä sen niin iltaan, illalla sitä niin laadukkaampaa? Voitko antaa muutama esimerkki, missä sä oot kokenut haasteita? No joo, niitä tulee. Ei tarvitse odottaa, mutta siis niin kuin ymmärtää, että niitä tulee. Ja sitten täytyy niin kuin oppia niistä. Ehkä yksi iso tämmönen merkkipaalu meillä oli Jannen kanssa vuoden 2019 Dohan MM-kisat. Ja sairastuin siinä pari viikkoa ennen kisoja ja totta kai se vie niin kuin kuntoa ja virettä pois. Mentiin verryttelykentälle paripäiväinen startti ja tekee viimeistelyreijän ja katoin siellä, että siellä on niin kuin maailmanmestareita ja olympiavoittajia ja maailmanmestarimiehiä samalla kentällä. Tuossa on mun kilpakumppaneita. Ja mitä ne tekee? Okei, nekin tekee tommosen vedon tässä vaiheessa vielä ja mäkin halusin kokeilla. Mäkin haluan vetää pari kisavauhtista vetoa, kun toikin vetää. Ja sitten Janne oli silleen, että no ei tässä kyllä mitään järkeä ole. Joo, kun tekee niin pirusti mieli kokeilla. Se huomasi, että poika on kyllä niin kuin, ei ole mitään varmuutta niin tekemiseen. Ja sitten vaan totesi, että no anna mennä. Olisiko tarvinnut hevoslaput? Ois tarvinnut. Siis, ois tarvinnut. Ja Janne antoi mulle vapauden, että no, kokeile vaan. Jos niin tee pari nelkkua, jos niin sille tuntuu. Vedin ne ja kisahan meni ihan persiilleen. ei mitään, niin kuin, siis todella pehmeät jalat. Kisojen jälkeen käytiin hyvin tiukka keskustelu siitä, että kun tommonen tilanne varmasti myös tulee tulevaisuudessa, että rupeaa vähän niin kuin jännittää
ennen arvokisoja, oli sitten hyvin tai huonosti mennyt valmistautuminen, niin luotetaan siihen suunnitelmaan, mitä me ollaan tehty. Miten tarkka syömään sä oot? Tarkka. Mä koen, mulla on tosi hyvä päivärytmi. Mä haluan niin kun suunnitella mun päivän etukäteen. Osaan syödä oikein kohti sitä seuraavaa niin harjoitusta. Voitko syödä pizzaa joka viikko? Kyllä mä näkisin, että miksei. Elämästä pitää myös nauttia ja mäkin tykkään niin hyvästä ruoasta. En mä joka viikko pizzaa syö, mutta siis saatan syödä vaikka burgerin tällä viikolla ja pizzaa seuraavalla. Mä koen, että siis niin jos tulee vaikka herkutteluun. Varmasti joka viikko herkuttelu. Ihan joka ikinen viikko. Onko se jopa osa sitä suunniteltua? Yes. Eli karkkipussi, tämä kuuluu. Tuore pullo. Siis se on sitä energiapoltoa. Semmosina päivinä, kun oikein niin väsyttää, ei oikein niin tunnu, että mikään kulkee, niin mä monesti motivoin itteeni jollain herkuilla vetää tämän reenin niin loppuun asti. No nyt alkaa olla hyvä soundi tässä. Mä saan niin palkinnon siitä, että mä vedän tämän niin kuin, reenin loppuun asti laadukkaasti. Se on kyllä toiminut meikäläisellä. Tämä on kyllä hyvä. Toi on hyvä kuulla. Kiitos Topi ihan mielettömän opettavaisesta hetkestä. Treenitoistot sisään, lepää ja syö erityisen hyvin. Siitä on olympiaurheilija tehty. Nähdään seuraavassa jaksossa.